Elikkä tässä on meidän tämänhetkinen joukkue. Elikkä pieniä muutoksia ollaan tehty tähän näin eilisestä ja toissapäiväisestä, kun Hermo meni. Ykkösessä meillä on Hemski, Eriksson, Nichuskini plus 2 tuolla kokonaisuudella. Kakkoseen ollaan nyt siirretty sitten Ovechkin, Bennettin, Aslundi. Siihen plus 1 kokonaisuus laitettu. Sitten on toi Aikkeli on nyt uusi verrattuna siihen viime kokoonpanoon. Ja Ehlers nostettiin takaisin pelaavaan kokoonpanoon ja siinä on keskellä sitten Fedorovi. Neloseen tehtiin tommonen kykypistekenttä, eli siellä on Jarvis, Crosby ja Kornojeri, joka on muuten ihan loistava kortti, Kornojeri. Pakistoon ollaan tehty muutoksia, eli sinne on nyt otettu toi Dahlin mukaan, eli Brock Faberi ja Rasmus Dahlin. Sitten on kokonais 1 plussalla Drew Doughty ja Quinn Hughes. Ja kolmoseen ollaan otettu sitten uusi toi Adam Foxi, on ollut hyvä kortti. Ja toi Vladislav Gavrikovi, niin hänet korvataan sitten jollain paremmalla venäläisellä pakilla, niin saadaan sitten ylemmäksi sitäkin overallia, jos sieltä löytyy. Ja Demko, kaikki haukkuu sitä, mutta kun katsoo noita Demkon tilastoja, niin ei ne kyllä kauhean huonot ole. 85 peliä pelannut maalissa, 53 voittanut, 32 tappioa, PMK ei ole 2,3 ja torjuntaprosentti jopa 81,77. Et ei missään nimessä huono. Ja sit mä voin näyttää noin mun taktiikat, mitä mulla on, millä mä oon nyt siirtynyt pelaamaan, elikkä hyökkäyskenttä, maalin takaa, 999 ja 7, tää on mulla kaikissa tää maalin takaa ja sillä se jotenkin tuntuu, että me saadaan pyöritettyä sitä peliä paljon enemmän siellä. Puolustustaktiikka, mä tykkään, että pakit pikkasen nousee ylemmäs mukaan tukea sitä hyökkäystä, niin se on 2 ja 4 on sitten pyöritä laukase. Ja tääkin on kaikissa sitten. Joukkueen taktiikat, kiekoton puoli 1-2-2 punainen ja sumputa karvaa puolessa välissä. Normaali puolustuspaine ja puolustustaktiikka on siniviiva. Sitten löytyy hyökkäyspaine aggressiivinen, hyökkäyksen lähtö vahvan puolen nousu ja varhainen nousu on sitten toi nopea hyökkäys. Ylivoima, tällä nyt ei ole mitään merkitystä, mutta mä pelaan 1-3-1 puolustavalla ja sitten nämä on ihan normaalit. Mutta alivoima on mulla sitten semmonen mitä mä käytän eli timantti. Eli jotenkin tuntuu, että tää keskusta pysyy tällä timantilla paljon enemmän kiinni ja poikittaissyöttöihin pääsee tosi hyvin tuolla niinku tässä alivoimassa esimerkiksi toi Erikssoneekki, niin pääsee tosi hyvin niihin poikittaissyöttöihin, jos se vastustajan ylivoima on semmonen passiivinen. Mut joo, tollanen on meikäläisellä takut ja kokoonpano tällä hetkellä ja kohta sinne sit hankitaan taas lisää pelaajia, kun saadaan noita kortteja sun muita. Ei mitään, hei, kiitoksia kaikille, mä pistän kummatkin nyt kiinni eli streamin ja tän videon ja uppaan sen tonne YouTubeen, käykää ottamassa haltuun YouTube. Ja tonne voi myöskin sitten liittyä Discordiin, jos sinne haluaa tulla joskus höpöttelemään tai etsiä peliseuraa tai ihan mitä vaan, niin käykää ottaa sekin sitten haltuun. Ei mitään, mä toivotan hyvää, onks nyt tiistai? Tiistai-iltaa, tää 7 tuntia 40 minuuttia saa nyt riittää. Ja yöllä jatketaan sitten taas uudestaan Hutin parissa Twitchin puolella. Ei muuta kuin hyviä iltoja ja hyviä jumalia teille, sanotaan vaikka näin. Noniin, se on moro!